Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin auton osien vaihdossa ohjeistama uusi video. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muistat vain klikata tilaa -painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Kiitos kun katsoit. Kirjoita kommenttikenttään, oliko videosta apua. Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.